taakse, eli se ura siitä mulle tänne. Mene sinne kauemmas. Joo, jatka vaan. Ottaa tässä vähän sulle. Ota vaan. Ehkä joo. Joo, 30 lätkä. 30 ja sitten mulle. Nää ei kaat varmaan. Joo. Tässä päästä joku 50 metriä taittaen sulle. Ja sitten 9 mulle. Tämä varmaan ekkaa sitten jo. Toi menee liian pitkälle. Joo, pussiin. Ja pyörii sulle. Ottaa kiinni tuohon ja sitten lähtee mulle uudestaan pussiin. Sitten mennään ristiin yli. Jonnekin kylmälle asti saattaa yli 100. Tää pitäisi jostain päästä sitten taakse sulle ennen sitä kylmää. Se. Ja kylmästä irti, eli se on se kauempi ura. Kaartaen mulle. Ja tämä puoli. 94. Ja sitten pitäisi päästä sun puolelle ja jatkuu mulle, eli se tonne vaan. Ja taittaa tästä mun mielestä sulle. Joo, ja tästä taakse sulle. 70 tuolla puolella otetaan se varuuta. Tästä päätyyn. Paremmin mulle ja sulle heti, eli jatkuu tonne vaan suoraan. Sitten jatkuu tonne sun puoleiseen tonne. Ja tuolla menee sulle etu. Joo, ja sinne ristiin yli mulle kaartain. Joku noin 50, eli varmaan toi seuraava mulle. Ja taas 50, eli ei voi olla eka vaan toka vasta. Pyörii sulle 68 ylitte. No, seuraavasta sitten mulle 67. Sitten etu mulle ja etut mulle. Lähdetään joku bussi kiertään sulle. Mulle etu. Sulle 9. Mulle etu. Sulle kaartaen. Ei mennä laitin, pääsee. Täältä 9 sulle. Se on tää jo loivempi sitten mulle. Seuraava mulle. Sitten pussin perälle asti. Ja ylitte tästä vielä. Ja seuraava mulle. Sitten pitäisi päästä kohta sulle. Sieltä bussia pitkin tuonne kylmää kohti, sitten vaihdetaan peltoa toiselle puolelle. Tänne muun puoli. Ja niistä se keskimmäinen. No, näin. Jatkuu vielä. Kaartaa sulle. 100, yli 100. Melkein 100. Vielä kaartaa sulle mun mielestä. Ei oo vielä tää. Tästä varmaan etu mulle. Sitten etu sulle. Yhden ylitte. Oota. Se oli ehkä sit jo toi aiempi tulo. Tästä mennään, tästä nyt jatketaan mulle.
siellä kylttejä enää. Ei ole. Tuolta kauempaa sulle. Ja ylitte ja sitten sulle. Ja takapiikki heti mulle. Joo, sinne vaan. Sulle pussiin. Ja melkein täältä tullaan pois näin, joo, pentävä tälleen. Ja täältä taakse mulle. Tämä on oltava mennä ihan pääty asti. 4-1. 4-1 sulle taakse. 4-1. Sitten mennään laitaa asti. Ainakin 2 ylitte. Jatkuu mulle. Ja heti mulle. 1 ura jää sinne, joo. Ja mun puoleinen vielä pidemmälle. Mennään sulle etuviisto kohti tolppaa. Olisiko se tää vai seuraava? Se on tuo seuraava, mennään tota kohti. Ja tuo onkaan. Sen eestä sulle taakse. Joo, ja perälle. Tässä pyöriä mulle ylitte. Joo. Sitten pidetään se laita kiinni heti sitä laidasta sulle 9. Ja perälle. Ja mulle 9. Parikymmentä ja mulle 9. Eli tää toinen. Sitten seuraava mun mielestä. Meneekö tossa taima? Ei mene ura. Joo. 38. 38. Ei se voi oikein olla muuta. Sulle. Joo, tälle etuviistona mennään. Joo, tielle ja heti mulle tänne seuraavalle pellolle. Ja siitä sun puoli. Seuraavaksi sulle. Laita ja mulle. Joo, tää puoli. Ja perälle asti mun mielestä. Ja sitten vasta tarkkaa 9 sulle. 5, 8 ja mulle. Ja sulle. Ja kauempaa menisin. Tää pitäis pyörii sulle. Menisin metsi. Tästä vaan. Mut tosta välistä olisi varmaan pitänyt tulla. Täältä karttaa sulle, eihän oo kummallakaan. Ei, täällä on 38. Ja tästä mulle. Tää oli oikein. Sitten vähän yli ja tästä mulle. Ja kaartain sulle jatsi.